Siitä meni kuudemaan. Olet jo päivää. Takattiin kysymme kannalta. Sellinä vasta päivänään. Inventory ei ole kalakaupalla. Voin johonkin niin voi konamistyysen. Welcome to my son. Get relaxing and come chill. Nuoren. Lövi. Oi, joo, toi on hyvä. What's up? What's up? Easy se kellon kap. Oi ja. Nyt minun maskis ei saa. Ei. Okei. Ok. Trade. Walking sanaksille. Voisi laittaa chainsawen. Okei, teillä on paljon varton. Mistake, rähytti 7. Ilta mun enteestä anta. Ei. Tuntuu, että muuta. Eikö mä itse paremmin laittanut? Nostitte ne ikka. Katakan sen tahdon, että aika on. Niin se on. Se on 5 läippiä. Siis. Ja kun me lähdetään toukkoille. Pitää olla jatkuu. Se on 5 läippiä. Trofeilista toukkoille. Ja on niin paljon. Oh. Täks se maskille? Up. Ok. Olla tekemä. Nyt on suht paljon vartta. Niitä tankkoon. Ai on proomissa tankkoon. Ei, minä tekee. Ne ei ole kurankin väärtä. Eikä mitä klassia tämmöistä ne väärtä. Ei ole nuupakaan. Medallia teitä. Älä muuta mujova. Ei te kaksi hyvää ei saa rauhoittaa. Se painaa sitten muihin tuolla. Mitä haettiinkin. Ja jos me ollaan. Ei takas. Hau. Hei, okei. Vilkas baby. Lol. Istumme ilman rannalla. Okei. 5 laikkia. 5 laikkia on sopia siellä. Jos ei... Jos sulla verkko, niin sitä... Voittakaa sinne alla comment sectionissa. Panna... Mikä tässä on?
ma mõtlen seda, mis maailmates näiteks, oma maailma näiteks. ja siis jah, siis ma võin neid laskida siis näiteks, kui see tundub hea plaan muidugi. aga jah, 5 laiki tuleb. Siis tuleb minuga treidida. praegu ühtegi sõpra ei ole online'is. aga ei, ma püüan. treiditame riietuse, treiditame. Mina olen normaalne. Oi, kannab riiete pealt neid. Monster kone. Pinball enda peal. Noh, ma ei tea. maailma turnad kohe. normtüüp. aga ma arvan, et ma olen kindlaseks. ja lõppude esimesed kunagi. aga jah, tšau.